Terve. Tänään on taustalla vähän erilaiset maisemat. Ja siellä on kaveri, joka röyhtäilee. Ja sitten sanoin sekaisin, sori. Tätä mä en aio editoida, koska en jaksa. Puhelimeen vaan lähtee editoimaan. Tosiaan täällä on tullut sentään vähän lunta. Niin kuin näette, olin sulamassa pois. Se asia, mikä mä lähdin kysyä, niin minkä joukkojen faneja te ootte niin kuin lätkässä? Vai onko teillä mitään lätkäjoukkoja, että mitä te fanitatte missään liigassa? Esimerkiksi KHL:ssä mulla on Jokerit niin kuin näkyy, ja se oli, silloin kun se oli SM-liigassa, niin se oli silloinkin mun se joukkue. Mutta tällä hetkellä SM-liigasta löytyy Kalpa, mutta KHL:ssä tosiaan Jokerit, ja sitten NHL:stä Pittsburgh. Ne on ne, mitä joukkueita mä kannatan. Laitakaa tosi alas kommenttia, että mitä joukkueita te mitä joukkueita te kannatatte. Tällä kertaa mulla ei ole muuta. Me keskustellaan ja katsellaan seuraavalla videolla. Se on. Moi.